tämmöinen niin kuin johdonmukaisuus ja pitkäjänteisyys, niin se on ehkä se kaikista tärkein juttu, kun mietitään niin kuin vaikkapa yrityksen kehittämistä. Se voi tuntua vähän niin kuin semmoiselta unenomaiselta, että yhtäkkiä sä oot yksin jossain niin kuin työhuoneella ja sitten se toinen niin kuin väläys on niin kuin sillä lailla, että lähes 70 ihmistä niin kuin siinä ympärillä. Mutta sitten samaan aikaan se on tietysti tuntunut hyvin niin kuin luonnolliselta, orgaaniselta, semmoiselta vaan, niin kuin, että mennään niin kuin rappusia niin kuin ylöspäin. Meillä on niin kuin tosi fiksua, älykästä porukkaa, joka haluaa tehdä niin kuin oikeasti hommat hyvin loppuun asti. Ja jos täältä otettaisiin ne ihmiset pois, niin taistetta ei olisi. Se on niin kuin se, mikä meidät erottaa muista. Taiste toimittaa tällä hetkellä Hesburgerille oikeastaan koko skaalan, mitä tulee näihin IT-ratkaisuihin. Ja siihen kuuluu työntekijöiden omat digitaaliset palvelut ja tuotteet, mutta myöskin niin kuin loppukäyttäjä-asiakkaiden käyttämät, niin kuin vaikka itsepalvelukassat tai Hesburgerin mobiilisovellus. Tämä on vähän niin kuin lähtisi laivalla Atlantin yli ja vaihtaa jokaisen osan laivasta ja tulee uudella laivalla sitten perille, niin se kuvaa ehkä tätä hanketta aika hyvin. Ja Hesburgerilla on omat järjestelmät ollut vuodesta 1986, mutta heidän omat järjestelmät on vanhentuneita. Me ollaan tekemässä uutta. Miten tämä siirtymä onnistuu, niin se on ehkä isoimpia asioita, mitä me ollaan ratkottu. Tätäkin kun mä selitän tätä lausetta, niin jengi tilailee monia kymmeniä kerrosaterioita tuolla jossain. Niin se on niin kuin todella kriittistä, että ne palvelut ensinnäkin toimii, mutta että se ostopolku ja semmoinen on niin kuin myös yhtä nopeata, mitä sen tuotteen valmistus. Hesburgerin johto on siirtänyt Taisteelle tämän Hesburgerin ohjelmistokehityksen johtamisen. Useissa projekteissa, missä on itsekin ollut mukana, niin me tehdään jotain tiettyä osa-aluetta. Sitten meillä tulee idea sinne, mutta me ei voida toteuttaa sitä, koska joku toinen tiimi täällä niin kuin omistaa jonkun toisen tuotteen ja niiden tarvitsisi tehdä joku muutos, jotta tämä niin kuin onnistuu niin kuin täällä. Niin Hesburgerin kaltaisissa niin kuin strategisesti isommissa hankkeissa on se etu ja hienous, että me voidaan niin kuin tarkastella sitä kokonaisuutta. Et se on niin kuin äärimmäisen hienoa, että on päässyt tämmöisessä olemaan niin kuin mukana. Et se ei ole aina mahdollista. Meidän arki toimii ja Taisteella niin kuin on kiva tehdä töitä, koska meillä on hyvä porukka. Ja sitten se, että me saadaan työrauha ja erittäin hyvät puitteet tehdä sitä duunia, mitä meidän pitää tehdä. Mä oon iloinen siitä, että se on nimenomaan Taiste, joka rakentaa Hesburgerin järjestelmiä, eikä niin, että me oltaisiin niin kuin Taisteen paidat päällä istumassa Hesburgerilla Hesburger rakentaa. Tämä on ehkä niin kuin yksi isoimpia asioita, että tämä on meidän joukkue ja se tekee ihan joka päivästä kivaa. Kuka tahansa tänne tulee, niin varmaan on helppo nähdä se, että tämä varmaan niin kuin erottuu muista työpaikoista ja se on just se niin kuin ihmisaspekti ja se kulttuuri, mikä täällä on. Mä sanoisin, että yksi Taisteen salaisuuksia on se, että ihmisillä on hyvin paljon itsenäisyyttä työskennellä sillä tavalla, kun he haluavat. Ja tämä itsenäisyys on myös arvona sellainen, mitä moni esim. Ketkä on pidempään ollut alalla arvostaa. Eli meilläkin on paljon ihmisiä, kenellä on niin kuin pidempi ura vaikkapa takana. Lopulta Taisteen kulttuuri on muuttunut aika vähän, eli sellaiset niin kuin tietyt sallivuuden ja suvaitsevaisuuden arvot, mitkä meillä on aina niin kuin vallinnut siinä, että ei pakoteta ihmisiä mihinkään tiettyyn muottiin, jossa pitäisi täällä toimia, vaan että ikään kuin kaikki saa tulla sellaisena kuin on ja näin päin pois. Niin se on ehkä oleellisimpana asiana säilynyt, vaikka niin kuin totta kai se kasvu sinänsä
tuo ja pakottaa muutoksia tähän toimintaympäristöön ja toimintatapoihin. Pitää toimia organisoidummin ja järjestää resurssit kunnolla niin kuin järjestykseen. Sitten ehkä tärkein asia on semmoinen tietty inhimillisyys siinä mielessä, että jokaisella ihmisellä tulee joskus semmoisia vaiheita elämässä, että ei pysty ihan niin kuin silleen välttämättä täysiä tekemään. Jos sitä silleen miettii, että kuolivuoteella, jos alan niin kuin muistelemaan työuraa, niin en mä siellä ala jotain yksittäistä Android-sovellusta muistelemaan tai jotain työkalua, mitä käytin jossain tietyssä projektissa. Että kyllä se on ne ihmiset, kenen kanssa on tehnyt duunia. Mukaan lukien meidän omat tyypit ja sitten tietty asiakkaat. Että kaikki muu on loppupeleissä toissijasta. Se, että pystytään puhumaan niin vaikeista asioista kuin totta kai onnistumisista, että asioita jaetaan, niin se jotenkin lisää sitä hyvää ilmapiiriä, mutta mä uskon, että kaikki tavallaan lähtee siitä, että jokaisen annetaan olla just sellainen kuin on. Että tässä taisteen tavallaan, niin kuin, mikä mulle tässä on ollut niin kuin totta kai Oskarin ja Villen lisäksi tärkeää on nämä mun kollegat ja asiakkaat. Et mä oon saanut tehdä ihan valtavan hienoissa hankkeissa tässä vuosien varrella töitä erilaisten ihmisten kanssa ja kontribuoida eri kohtiin sitä arvoketjua. Ja nämä on kaikki tavallaan niin kuin mulle tosi tärkeitä ja hienoja juttuja. Välillä se voi tuntua vähän niin kuin semmoiselta unenomaiselta, että yhtäkkiä sä oot yksin jossain niin kuin työhuoneella ja sitten se toinen niin kuin väläys on niin kuin sillä lailla, että lähes 70 ihmistä niin kuin siinä ympärillä ja vähän niin kuin kansainvälisiäkin projekteja ja näin poispäin. Mutta sitten samaan aikaan se on tietysti tuntunut hyvin niin kuin luonnolliselta, orgaaniselta, semmoiselta vaan, niin kuin, että mennään niin kuin rappusia niin kuin ylöspäin. Mutta kukaan ei voi niinku ottaa semmoista niinku 100 rappusen askelta, vaan sun täytyy kävellä niitä yksitellen. Ja tietyllä tavalla, niinku, kun sitä matkaa miettii, niin se tuntuu aika puuduttavalta tai jotenkin mä en edes haluaisi niinku käydä niitä kaikkia projekteja uudestaan läpi, mutta samaan aikaan se on niinku tuntunut siltä, että no onpas aika mennyt nopeasti ja jotenkin, että vau, miten hienoja ihmisiä tässä on niinku tullut matkan varrella niinku mukaan. Osa on tietty jatkanut muuallekin, että he on edelleen niin kuin ystäviä ja tämän kaltaista, mutta ihan supersuuri niin kuin verkosto ihmisiä on tullut niin kuin muodostuneeksi tässä 15 vuoden aikana. Et ehkä jälleen kerran ne ihmiset on niin kuin semmoinen, mitä niin kuin mun tässä niin kuin ympärillä leijailee omissa mietteissä. Tämmöinen niin kuin johdonmukaisuus ja pitkäjänteisyys, niin se on ehkä se kaikista tärkein juttu, kun mietitään niin kuin vaikkapa yrityksen kehittämistä. Että jos ajattelee, että 15 vuotta, niin se on suurin piirtein 5000 päivää. Niin jos jokaisena päivänä pääsee edes ihan pienen askeleen eteenpäin, niin 5000 päivässä pääsee aika pitkällä. Nämä kuluneet 15 vuotta on ollut tosiaan mieletön matka. Kaikenlaista on tapahtunut ja tämä on niin paljon enemmän ollut kuin pelkästään sitä, että mitä ihmiset tekee työksi. Että tässä on koko elämänkirjo on tullut tässä vastaan ja itse koen, että on ollut hienoa saada niin kuin, olla mukana luomassa semmoinen yhteisö, joka on pystynyt olla ihmisten tukena niiden huonoina hetkinä ja saanut olla mukana iloitsemassa heidän hyvistä hetkistä. Niin se on iso asia ja siitä mä oon niin kuin iloinen ja onnellinen ja kiitollinen, että tämmöisellä reissulla on tämmöisellä porukalla saanut olla mukana ja odotan innolla seuraavaa 15 vuotta, että katsotaan tosiaan mihin päädytään.